Aiotko tehdä Pepistä mulle uuden äitipuolen? Tuskin sille tämmönen raampa kelpaa. No nyt ei kyllä kuulosta ihan sulta. Kai sä nyt ajat yrittää ennen kuin luovutat kokonaan. Mitä mieltä sä oot Pepistä? No, onhan se ihan mukava tyyppi, mut eikö se ole vähän liian nuori sulle? Ja mites toi sun ja Jirin ikäero? Et sä just sopinut treffit sen kanssa? No se nyt on ihan eri asia. Mä vaan vähän vedetään sitä bisnesten takia. Et siinä kaikki. No, usko pois. Mä vaan vähän pilailen se kustannuksella. Sähän oot Peppi Puolakka. Joo. Nää tuli sulle. Mitä? Kiitos. Katos, kuka sua lahjoo? No en tiedä. Katos siitä kortista. No? Yksi asiakas kiittää hyvästä hoidosta. No se on varmaan hoidettu sitten tosi hyvin. No ilmeisesti. Pääsisikö täällä yhtään kovempaa? Miksi kaikki kiva aina kielletään? Ai eiks täällä ole muka kivaa? Minä ja hoitajas palvellaan sua aamusta iltaan. Parempi olisiko, ei tarvitsisi jatkuvasti muiden apua. Mä olisin halunnut tuoda ne kukatkin sulle ihan itse. Kiitos niistä. Oli tosi nättejä. Kiva, että kelpas. Vaikka ne mitenkään riitä kertomaan, miten kiitollinen mä oon sulle. No kiittele vaan ittees. Sä oot motivoituneen asiakas, mitä mulla on ikinä ollut. Sä kiskoit mut ylös sängystä ja itsesäälistä. Motivaatio, se on täysin sun ansiota. No oli kenen ansiota hyvänsä, niin hienosti menee. Vielä kun pääsis jaloilleen. Haluisit sä kokeilla sitä nytte? Ai tässä vai? Miksei, jos sä oot niin malttamata? Siis ihan oikeesti? Joo. Oho. Noni, rohkeasti vaan. Ota tukea tuolista. Joo. Ponnistat ylös, mä pidän susta kiinni. Hyvä. Hyvä. Noni. Hyvä. Sit yritän liikuttaa vasenta jalkaa. Ja sit oikeeta. Mä kävelen! Vielä. Vielä. Okei, tää riittää. Kato tätä. Ei mene kauan, kun mä vien sut tanssi. Kiitokseksi kaikesta. Mistä sä mua kiität? Sori, mä luulin, että sä oot mun fysioterapeutti. No en ole. Sähän oot sen kuulapään tyttöystävä. Mitä sä haluut? Mä haluun, että sä jätät Pepin rauhaan.